Hello, I am Donald Trump and Henry and super good dude. Otsikko Swole. Joo, mun nimi on Kepapoika. Mua ei kukaan koskaan voita. Syön kebabia silloin kun masenta onnen kyynelt alkaa valumaan. On 2 pulloa kebab-kastiketta, aion laittaa kebabiini 2 litraa kastiketta joka päivä. Halvalla saan, niin ostan paljon kebabia. 12 € saan 2 kappaletta riisikebabia. Onko kumpi paras? Riisi vai ranskalaiset? Mun mielestä riisi, se on tosi hyvä. Ostan 2, miksei? Joo, mä syön kebabia, se on niin hyvää, se voi syödä joka päivä. Ja mä vaan alaikäinen, ei oo rahaa, ei oo töitä. Voisin syödä vaan joka päivä kebabia, ranskalaisen riisi, kebabia. Ihan sama mitä hyvää, jos sinä on vaan kebabia, kastiketta hyvä. Voisin syödä kaikki. Joo, mä syön kebabia, mä en mihin vaan. Se on aina hyvä, kebabia on aina hyvä. Kaikki tykkää kebabia, koska se on niin hyvä. Kaikki tykkää syödä kebabia. Kuka ei tykkää kebabia, varmaan veganisti. Joo, mä aina syön kebabia, jokainen tykkää. Se on vaan 10, osta vaan kaupassa sitä. Kebabia joka paikalla, joo, kaikki tykkää, joo. Kebabi on niin hyvä, ja varsinkin kun siihen päälle laittaa vähän kebab-kastiketta. Kebab on mulle vähän niinku lääke, koska aina kun sitä syö, tulee parempi mieli. Kebabi on niin hyvä, mä syön koko ajan kebabia ja vähän päälle kokista. Ja sitten myös vähän majoneesi. Kebabi sopii ranskalaiset ja kaikki riisikin myös kebabi ja sitten vähän päälle kokista. Se on niin hyvä, että ai että. Ja sitten pizzakin myös sopii kebabi, pizzeria myllystä saa parasta kebabi. Kebabi on niin hyvä ja sitten vähän päälle kokista. Ai että, se on niin hyvä. Se on kokis ja kebabi, se on niin hyvä yhdistelmä. Ja mulla on joka paikassa varmuuden varalta piilossa kebabia. Jos pizzeria sulkeutuukin, niin se on aika huono asia. Mutta onneksi mulla on varmuuden varalta piilossa kebabia.